Petteri-bussiin. Oh my god, Helmi, siinä on ihana. Ai. Voitko kertoa, että onks mulla täällä mitään tärkeetä täällä laukussa? No en minä tiedä, sä oot sen pakannut. Mä otan kaikki ylös. Mä otan kaikki mitä tarvitsen. No niin, koska aina kun kaikki kamat pistää tonne alas, niin niitä ei saa pois. No haluan ottaa! Sitä ei saa muuten tuolta koskaan pois! Himme! Jumala, ajattelin, että sä istut Anmarikaan ton kassin. Niin, mä sanoin kanssa, se ei sit voi ottaa. Vaatimaton. Voi kiva, että kaikki mitä tarvitaan. Luulen, että mä housut pois. Representing Golden Spirit. Head to toe. Sä oot ihan ylivallattunut. Voit sä antaa mun silmässä semmosen hienon kuvan, miten noin. Mene siihen aurinkoon. Anteeksi näin. Sä et oo auringossa, no niin, nyt. Ei mun mahtunut mitään. Susanna, you made it! Woo! Ha! Ouch, ouch, ouch! Kellä ei oo vaatteita päällä? Missä tuulari, missä tuulari? Häh? Ne kuivuu. Ne on kuivumassa. Siksi sulla ei oo niitä. Toi on oikeesti toi päällä. Mitä? Oliko se edes päällä? On. Että ne on märät. Hyvä sanottu. Oliko tämmönen maito, kananmuna, vehnä, kala, pähkinät, manteli? Joo. Noniin. Joo, elikkä hei. Mä kuulin, että täällä olisi sipulipihlejä. Siis mun ruokavalioon kuuluu vaan kurkunkuoret. No kettei! Mut siellä on lastenpöytä myös. Pizza! Oh my god! Mikä toi on? Se on paikkalippu. I got my own food. Siis semmoset. Matka jatkuu kohti Seinäjokea Nokialta. Kiitos 3 kulma ABC lasten ateriastamme. Kiitos. Tän tuottaa. Seuraani on saapunut mitä kummallisin otus. Emme tiedä mistä hän on tullut, mutta hän on syönyt Moonan. Annetista alusta. Betoni. Okei. Toi näyttää mun mielestä jumppa-alusta. Niin kuin lasten. Joo. Eikö toi sellaista jumppaa? Siis näitä mitä nää oli. Hei, täällä on minisauna! Oota, missä se on se? Löytyy peili. Löytyy Claudia. Löytyy mun koppi. Ja mun toinen varasänky. Mut siis tää on oikeesti aika nätti. Tää oli euro 75,1 litraa. Se ei oo halpaa. On! Mun mielestä oli, silloin tarjous oli normihinta. Mieti. Takit kaikille. Toppatakit kaikille. Koko syssyyn vaan. Varmaan. Let it snow, let it snow, let it snow. Horisontissa näemme seinäjokilaisia nuoria katsoen vinoa. Seinäjoen Gurmeen helppokontti tarjoaa meille illan ruoan. Aloittais olla hauska juttu. Joo. Kerro toki. Mun mummo ei kerran haarukkasen kieleen kiinni. Se oli vaan. Eikö nyt se on päällä? Nyt se on päällä? Joo. Hei! Hei, Kallio! Hei! Sieltä takaankin! Hei! Kukaan ei tiedä, onks mulla hiuksia vai ei. Pau! Ole jotain piloa! On! Anna, mikä on MP tosta tähtitaustasta? Ei oo MP. Aika outo. Jännä on se tähtitausta. Tehdään 5 hyppyä ja 10 hyppyä ja näin. Ja sitten otatte pienen ringin. Ei tarvii nyt mitään erikoista, mutta niin, että kuitenkin
noista hiuksista, kato. Oli vähän kiire. Täysin punainen ja valkoinen. Niin siis kun teette Ding Ding Angels, niin nyt teidän jalkojen pitää olla matolla, se tulee ding ding. Näin, niin nyt saa astua ulos. Joo. Ne on vähän pidemmät. You can't stop looking at me, staring at me, be what I be. You can't stop. So get up on my face! Bussi täynnä kauniita enkeleitä. No niin, mitä sanot kisalounaasta? Hillo puuttu. Tämä on totta. Älä kaadu. Uncomfortable. Yeah, a little bit. Valmentajat eivät ole tietoisia asiasta. Kommentoi, he katsovat vain toisiaan. Liikuntasali on tuossa Jaa! Tää on maamassa, mä menossa tonne saliin. Tää ei käykään näihin oviin. No niin, okei. Eli sinne taas. Hei! Kuin hieno Hansel Maisel. Angels 2016. Ain't no mercy. F-I-D-E-N-T, that's me, I'm confident. I'm use common sense. I'm free to be the greatest in my life. I'm free to be the greatest here tonight. One of many from Helsinki. Own a thing to own it. Show it to blow it. So blast off, I'm out of here. Out of this world to the atmosphere, so Me. Awesome. been a hell of a ride with a jury. No need for a call to the vocab, bottom of the line, you'll still be winning. Anything for photos. Silleen, tipi on jossain spoteja ja takaisin me ollaan sivuissa. No mennään tähän tässä parissa. Okei. Heidi Crocodile. Oi salee. Let's go Demons!
Jos semmonen katastrofifiilis. Ei mulkaan. Ei mulla niinku semmonen fiilis, että tää ohjelman jälkeen en mä ollut silleen, että vittu, mitä vaitteli. Vaan tiedätkö, ja sit kun niin, en mä tiedä. Mielestäni nyt tuntui vähän jänniltä, mutta seilottiin ihan sika hyvin. Hansu sanoi, että se eikä huomannut, että me ei tehty rewindia. Niin, kukaan ei oo huomannut. Ei kun niin, mä oon ei sanonut niin. ihmisille, että kaikki vähän Ei se ollut mikään semmonen. Ja sit kun me ei edes lähdetty menee niinku ympäri, niin se ei ollut semmonen niinku Jesus Christ dying. Se oli vaan semmonen oi ja Cupid. Cupid! The magic word of the Cupid. Me ollaan niin innoissaan palkintojen jaosta. Me ollaan täällä! Me ollaan täällä! Why? Why? I wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Oh my god! And we'll keep on fighting. Oh, happy day. Oh, happy day. Arvatkaa mikä taika on! Ei kun taika kun aika on! Oh, happy day! Oh. Mitkä ovat aamuiset tunnelmat näin sunnuntai-aamuna? No siis... Joo, Entäs Tipi? Kuulin, että sait aika pienet yöunet. Aivan mahtavasti menee. Mä kestän tätä dance-move. Eat money.